Ruut Nunar on löytänyt jälleen pyssyn esiin, palkauttaa urheilijat matkaan. 30 naista tässä kauden viimeisessä kilpailussa, 4 kuukautta kisoja takana. Marras-joulukuun vaihteessa Östersundissa ensimmäinen paukku parisekaviesteillä liikkeellä. Ja nyt sitten ratkotaan viimeisessä kilpailussa viimeisten kristallipallojen kohtalot. Ja onhan se hienoa, että joku maailmankap 22 kisaa ja se ratkeaa viimeisessä. Ja olisipa vielä se tilanne, että ratkeisi vaikka viimeisessä ammunnassa, saatiin sitten viimeisellä hiihtokierroksella. Mäkeräinen ja Anastasia Kuzmina eivät kuulu parhaiden osastoon, ihan parhaimpia tahtia ampua paikalla, mutta nyt on sellainen paikka, että kannattaa sitä saldoa parannella. Kuzmina aloittaa osumalla, Kuzminalle toinen menee ohi. Kolmas osuu, suomalainen on aloittanut 2 osumalla. Jurlova ampuu todella nopeasti myös tuolla ylhäällä Mäkäräiselle kierros. Kuzmina lähtee 1 kierrokselle, Mäkäräinen sama homma. Ihan yhtä matkaa, 5-0. Domratseva rauhallisesti ampuu makupaikalla, kestää tuo 4. osuu. Paljon nollia keskivaihella, muun muassa Denis Herman, hyvä hiihtäjä, pystyy siihen 5. kierrokselle. Ja Domratseva 0. Mutta tämä maailmankapin voittoa jahtava kaksikko, molemmat sakkokierrokselle. Tässä Kuzmina ja Mäkäräinen kiertämässä ihan yhtä matkaa seuraavaa ampua paikkaa kohde. Ja todella hyvin jaksaa Kaisa painaa vassua tuohon. Mäkäräinen lähestyy pääjoukkoa, niin tekee myös Kuzmina. Tässä voidaan vertailla kaksikon menoa ylämäessä. Mäkäräinen on pystynyt muutaman metrin eron kiskomaan slovakialaisen ylämäessä. Suomalainen myös on ampumassa, nimi ei grafiikassa näy, mutta katsellaan niitä osumia tulospalvelusta. Piirer ampuu kyllä todella nopeasti jälleen, Chevalier uuspyy niin ikään kuten Jurlova. Suomalainen on osunut 2, kolmaskin osuu, ei vielä ohilaukauksia. 4. osuu, Kuzmina ampuu ihan yhtä matkaa ja viimeiset molemmat ampuvat puhtaasti. Sekä Kuzmina että Mäkäräinen makuupaikan. Hillebrand ohi, Hermanilla kestää viimeinen laukaus, Hammersmith ohi. Ja siinä Kuzmina ampui aavistuksen nopeammin, on nyt edellä. Ja Mäkäräinen perässä, sijat 11 ja 12 tällä kärkikaksikolla. Ja katsotaan milloin se Kuzmina pyyhkäisee tuon letkan kärkeen ja pistääkö ison vaihteen silmään. Ei ehkä ehdi tällä kierroksella täällä. No käytännössä peräkkäin nyt tuo alamäkeen pääsevät. Kuzmina edellä, Mäkäräinen vieressä perässä. Tämä, että on naisia on näin paljon yhdessä lössissä hiihtämässä, niin kertoo siitä, että vauhti ei tällä hetkellä ole kovinkaan kova sitten näille kovimmille hiihteille. Ja niinhän se Kaisa Mäkäräinen sieltä vaan pyrkii kärkeen. Ja sanonpa sillä tavalla, että tämä nyt ei itse asiassa ole Mäkäräiselle huono juttu yhtään, että tässä on näin paljon näitä urheilijoita samassa lipussa. Jos ajatellaan, että ei ihan pysty itse maksimisuoritukseen ja Kuzmina sattuisi kans vähän häpläämään, niin siellä tarvii suomalainen sinne väliin niitä urheilijoita, niin tämä on sillä tavalla ihan ok tilanne nyt. 3. ammunta yhteislähdössä, Kuzmina, Mäkäräinen, Herman Dahlmeier. Jaha, siellä venäläinen on väärässä paikassa, joutuu hiihtämään taaksepäin, mutta kohta pääsee hänkin ampumaan. Kuzmina avaa osumalla, Herman ampuu ohi, Kuzmina ampuu ohi! Suomalaisella toinen laukaus se osuu, se Valier ampuu nopeasti, kuten myös Dahlmeier. Kuzmina ampuu kyllä joo nopeasti, viimeinen kestää hänellä. Osuu 1 kierros, Mäkäräinen 1 kierros, Herman jo 2 ja viimeinen menee ohi Mäkäräiseltä 2 kierrosta ja Kuzmina pääsee karkuun. Kohtalokas ohilaukaus. Takana tulee Anastasia Kuzmina johdolla kovia hiihtejä. On Domratseva, Ekhoff, norjalainen on erinomainen hiihtejä, kuten myös Pesko onkin hyvässä vauhdissa. Hiihtää paremmin kuin muutamalla viime vuodella, jos katsotaan ihan koko kauden hiihtovauhtia. Ja Preuss, saksalainen ohittaa Tadžisakin ylämäessä, siellä 10. Ja Mäkäräinen lähestyy myös väliaikapaikkaa. Ero oli 52 sekuntia lähdettäessä tälle kierrokselle keulaan. Nyt se on 40. Tämä on 38. Paljon on lähtenyt eroa pois. Muita tulee jo hetken päästä. Ei näidenkään kannata ohi ampua. Dahlmeier ampuu ensimmäisen ohi. Horsler ampuu ohi. Nyt näillä takana tuleville on paikka. Dahlmeier 2. Chevalier aloittaa osumalla. Nyt Dahlmeierkin saa osuman. Chevalier ampunut 2 osumaa. 3. Horsler lähtee. Ampui nopeasti. Dahlmeier 2 kierrosta. Entäs ranskalaisen viimeinen se osuu. Anaïs Chevalier on kerran urallaan pystynyt voiton ottamaan. Pielkova osuu myös. Kuzmina osunut jo 4. Hänellä viimeinen jäljellä. Ja ohi menee. Nyt on Mäkäräisellä vielä paikka, mutta nyt pitää ampua nopeasti 0. Paljon sinne naisia lähtee edelle. Suomalainen ei ole vielä aloittanut. Hetken päästä. Sieltä lähtee se ensimmäinen, se osuu. Ja tässä suomalainen paukuttaa. Vielä on mahdollisuus siihen kokonaiskilpailun voittoon.
Slovakialainen on pitkällä sakkokierroksella jo kohta kaartamassa väliä. Suomalainen ampuu nollat ja vielä saadaan hiihtokilpailu viimeiselle kierrokselle. Ei ole Kuzmina käynyt siellä väliaika paikalla, kohta vasemmalta tulee sinne, mutta missä on suomalainen, vilahti oikealla. Ja slovakialainen tulee tuolta. Aivan yhtä matkaa. Hiihtokierros tulee ja nyt Kuzminan sijoitus 8, Mäkäräinen 9. Jos Kuzmina on maalissa edellä, se tarkoittaa sitä, että hän voittaa kapin. Vastaavasti Mäkäräinen siinä edellä kyllä on urheilijoita, joita voisi ohittaa. No joo, Tatsisaki 20 sekkaa. No 12 sekuntia on Tatsisaki. Mäkäräinen on jättänyt Kuzminan, kyllä, mutta he ovat peräkkäin. Se ei riitä tällä hetkellä, mutta edellä on uhreja suomalaiselle. Tatsisaki menee edellä, näkyy Horsler ja ne suomalainen kyllä ohittaa. Sijoitus nyt 9. Ajatellaanpa, että nousisi vaikka sijalle 7-8. No joo, Kuzminan pitäisi jäädä 5 sijaa perään, että suomalainen voittaa. No, on se mahdollista. Tämä Kuzminan meno näyttää niin vaikealle. Pidetään koko ajan tässä nyt kärryillä, että mikä sija siinä suomalaisilla voisi riittää kokonaiskilpailun voittoon. Kolme, siinä on 6, suomalainen 7, Kuzmina 10, se ei riitä vielä. Kuzmina, jos suomalainen on 7, Kuzmina pitäisi olla 11 ja silloin suomalainen voittaa. 10 riittää vielä Kuzminalle. No, ai että. Tästä tulee hieno viimeinen kierros. Ja sehän on ihan varma, kun Mäkäräinen tämän tilanteen taas saa, että se on mahdollista, niin vielä pyrkii ohittamaan mahdollisimman monta urheilijaa, nyt ohittaa siellä seuraavan. Tulee. Kyllä. Eli nyt tuossa on 6-7 nousee suomalainen. Siinä tapauksessa Kuzmina siis pitää olla 11. Se riittää suomalaisen, mutta siinä on vaan yksi nyt välissä. Siinä se on vaan Horsler. Se ei riitä, eikö se on tuo Tatsisaki välissä. Välissä, joo. Mutta vielä on tuossa on Horsler, jonka pystyy ohittamaan. Ekhoff saattaa ohittaa. Kuzmina, tästä tulee mieletön loppu. Tämä ei vielä tämä tilanne, siis riitä suomalaisen, mutta Ekhoffin meno on ihan erinäköistä kuin Kuzminalla. Proolina eteläkorealainenkin voi vielä sotkea tätä kokonaiskamppailua. Siellä on väliässä Horsler sekä Hintz, mutta missä näkyy Mäkäräinen? Siellä. Tuolla ja ohi pyyhkii. Jälleen ohi Horslerista, kyllä, koska siinä tulee vielä muita välissä. Preuss ja missä näkyy Kuzmina? Ekhoff mennyt ohi. Ja nyt lasketaan väliaikapaikan jälkeen se tilanne. Proolina lähestyy myös Kuzmina. Ja suomalaisen paikka tällä hetkellä kilpailussa 6. Kuzmina, jos on 8, se riittää hänelle. Jos Kuzmina on 9, suomalainen voittaa. Ja Kuzminan ja tuon Mäkäräisen välissä on tällä hetkellä riittävästi urheilijoita, koska hän on vasta 10. Proolina lähestyy. Tällä hetkellä suomalainen on kiinni maailmankapin kokonaiskilpailun voitossa. Miten voi olla näin jännä? Ja vielä kaiken lisäksi Proolina on tästä Tjumeni-alueelta kotoisin ja pyyhkii toiset tjumenilaiset kantaa. Ja Kuzmina on aivan poikki. Domratsva kuitenkin kilpailun kärjessä. Ja sieltä saksalaiset tulevat Preuss ja Hintz. Ja Mäkäräinen on 6. Lähestyy saksalaisia. Vielä on 600 metriä väliaikapaikan jälkeen matkaa maaliin. Ja ylämäessä suomalainen pyyhkää se ohi. Ei näy Kuzminaa. Siellä on edelleen Ekhoff sekä japanilainen edellä. Tällä hetkellä kiinni kokonaiskilpailun voitossa. Kuzmina, Proolina ohi. Ohi. Eli tilanne vain paranee suomalaisille. Venla Lehtonen karjuu siellä Suvi Minkkisen kanssa väliaikoja. Suomalainen vielä tuosta jaksaa loppuun asti. Voisi vaikka saksalaisenkin ottaa vielä ohi siitä, mutta tällä tilanteella, jos Mäkäräinen on 6, hän voittaa maailmankapin. Apua. Ja etenkin Kuzmina pysyy vähintään, tai sijaan 9 riittää suomalaisille, jos Kuzmina on 9. Voittajamaaliin Darja Domratseva, hänelle yksi voitto lisää tälle kaudelle. Hieno nousu Domratsevalta, yksi ohi, Sevalier on ainoa nollampuja. Valko-venäläinen tuulettelee kohta voittoa. Sitten Pialkova uran ensimmäinen palkintokorvepaikka tulee kakkoseksi. Chevalier on 3. 2 saksalaista sen jälkeen ja Mäkäräinen 6. loppusuoralla. Ei näy Kuzmina. Eli jos Kuzmina on 9 ja huonompi, se riittää suomalaiselle. Ja kyllähän siinä niin käy, että suomalainen voittaa maailmankapin. Hän tulee 6. maaliin. Viimeisen paikan nollat se ratkaisee. Ja nyt jää jännäämään, missä tulevat seuraavat. Tiril Ekhoff tulee 7. Saksalainen väliin, japanilainen väliin, Proolinan väliin. Pisteero on riittävän suuri ja suomalainen voittaa maailmankapin. Uskomatonta, todella upeeta. Nyt Kuzmina vielä pistää yrittää. Peliin. Noin, hän on 11 tänään ja sehän riittää suomalaisille tämän vallan mainiosti. 822 pinnaa tulee yhteensä, kun vähennetään ne huonotkin pois.
kolmas maailmankapin kokonaiskilpailun voitto uralla 35-vuotiaalle suomalaiselle 4 vuoden tauon jälkeen. Ja hei, pitää nyt tähän sanoa historiasta vielä tämmönen vertailu. 4 vuotta sitten, kun Mäkäränen voitti maailmankapin, lähti viimeisen kisaan 5 pinnaa Tuura Bergerin takaa. Silloinkin molemmat oli, taisi olla Mäkäränen 7, Berger toisella 10. Ihan sama kaava. Oli olympiapettymys takana. Nousu vielä siihen maailmankapin kokonaiskilpailukamppailuun. Ja täältä tulee aivan voitto. Upea. Siinä on varmasti koko uran onnen kyyneleitä menee. Ja aivan mieletön. Kertoo kyllä semmoisesta taistelijaluonteesta. Onhan iloinen ja niin kuin millä tavalla, millä tyylillä. Siinä Sveitsin italialainen apumovalmentaja, jonka kanssa Kaisa on myös tehnyt yhteistyötä kuluneellakin harjoituskaudella. Ai että. Siitä saa kiilattu Jarkko Siltakorpi huollosta vastaava tai suksikalustosta vastaavalta myös onnittelut päälle. Kyllä. Kapit mennyt todella hienosti, että normaalimatkan kapissa 3., kuten pikamatkan kapissa 3. ja toinen sitten vielä tuossa takaajokapissa. Eli kyllä erittäin tasaista, hyvää jälkeä ja sitten tässä yhteislähtökapissa voitto, kuten tässäkin. Siinä se on ja tästä ei tarvitse vähennellä yhtään mitään kahta huonointa pois. Ne on jo vähennetty, 3 pisteen ero.